Oh, shaman. No niin, tervetuloa kaikille. Mä oon Kossu 07 ja mä voisin nopeasti säätää tätä mun... Mä testaan uutta kameraa nyt, niin nyt mä jatkan tätä Resident Evil 7, mä tiedän mitä mä puhun. Niin mä jatkan tätä Resident Evil 7 ja mulla on nyt tää uusi kamera, mä testaan, että miten tää onnistuu. Jos tässä tulee silleen, että mä oon facecam jossain vaiheessa ja facecam ei, niin sitten se on vähän huono juttu, mutta mä nytten yritän säätää tän kaa, kun tää jaksaa jonkun verran kuvaa. Mä en oo vielä osaa käyttää tätä kameraa kovin hyvin. Joo. Ja nyt me ollaan täällä huoneessa. Meillä ei tää olla mitään, mitä me voidaan laittaa tuolla. Mulla on Mikke täällä ryhmässä. Mikke, mun pitäisi tehdä jotain. Mä en muista mitä mun pitää tehdä. Ai mun pitäisi se koodi Niin, sun etsiä. pitää tehdä se jotain. Mun pitää tehdä jotain. Da Vincin koodi, vai mikä vittu? Joo, just se Da Vincin koodi ja mulla ei oo mitään aseita. Ja loading screen. Ja mä en tiedä, että räjähtääks toi. Ei, mä olisin strong chem fluidia. Onks mulla noita... Ei tää ole mitään noita. Katsotaan miten toi kamera jutunkaan menee. En tiedä. Tuolla on jotain. Tossa jos mä menen tästä alas. Ja jii. No se, vitsi tää oli hidas, nouse ylös. Joo, Mikke, tää on niin helvetin vaikea peli. Ai mikä on mitä? Mä löysin akun, batterin. Ihan saakeli vaikea peli. Burner fuel, nyt. Niin onkin. Joo, pitäis, olis kiva jos Mikke pääsis peliin jakamiseen, mutta ei pääse. On mulla jotain turhia, kuten 4-4 mä aikaa, mä nyt heitän ne pois ihan. Sitten otetaan tää ja... Mikä ääni se oli? Mä kuulin jotain ihan outoja ääni. Tässä on joku juttu. Mä en tiedä mitä mä teen täällä. Ja tossa, täällä on niitä ammolaatikoita, mistä voi tulla niitä niinku kuteja tai hiiliä tai näitä. Niin täällä nää jotkut voi räjähtää. Tää on yksi kuspää, joka leikkii mun kapele. Ja tässä on, tähän varmaan menee se akku. Kukaan ei ryömi mistään kolosta. Battery. Jesus! Se sitten tulee. Ella sanoo, että mun pitää... What? What? Tää on joku barn fightti. Mä en halua tapella. Meillä on säännöt, okei. Mikä toi on? It's a me, Mario. Nooo! Joku saakeli jätti voi monsteri! Se sylkee jotain, mä en tiedä glitchaaks se vai mitä. Toi on joku läskimooses. Se oksentaa mun päälle. Mä en tiedä, onko toi bugaava vai kuuluuko se tohon toi, niinku tolleen. Mitä mä voin fightaa tätä tyyppiä, Mikke? Älä sano, että tää räjähtää. Lisää burner Onpä. fuel. Mulla ei ole mitään muuta kuin burner fueli 245. Ja tää oksentaa mun päälle vaan. Syö se oksennus, se oksennus takas. Okay, mun oksennus on vaan nyt tulta. Ei tää kovin... Tää ei oo kovin nopea hebo onneksi. Se vaan oksentaa kaikkialle. Mä meinaan kuolla se oksennukseen. Miten mä väistän tota oksennusta? Mulla ei mitään hiiliä enää. Mikä tää nappia? En tiedä, mä saatan jäädä umpikujaan. Hello. Mä en tiedä yhtään. Mulla ei mitään, millä mä voin tapella sitä vastaan. Mulla ei mitään. Se kuoli. Ai, se räjähti! Päättyks tää nytte? Älä sano, että tää jatkuu. Mä menen yläkertaan. Loppuks toi nytte? En mä tiedä, kamera ainakin vielä kuvaa. Se jaksaa jotain 20 minsa ja sitten jos tää kamera lopettaa kuvaamisen, niin mitä huomata se semi nopea, kun sitten mä voin painaa sen uudestaan päälle. Siis tässä on niinku tilaa kyllä, mutta niinku se vaan lopettaa jossain vaiheessa. Mut se kuoli se läskit Mooses. Ja nyt tää valo on vihreä. Ja jii. Oh-oh. Mä... Onks mä johonkin hissiin? Vai mä... Onks mä jossain jumissa nyt?
Men hissiin. Mulla on 76 kutia mun liekin heittämissä enää. Ja Mikki pelaa Star Wars Battlefrontia. Mä en yhtään tiedä, pitäisikö mut zoomaa tota enemmän, mutta en tiedä, katsotaan minkälainen laatu tossa. Etsi vaan rektaa porukkaa, mä täällä en droidi tän. Niin, kuinka moni pelaa Star Wars Battlefront? Tsaikin. Noni. Mä menen jonnekin, mä vaan menen eteenpäin Mikki, että... mikä helvetti toi on? Joku tyyppi istunut, se näyttää tosi kuolleelta. Onks toi kuollu? Toi taitaa olla se D-Series Head. Ja toi on kyllä kuollut toi tyyppi, toi... You're next! Eikä mä oon seuraavaks tommonen palannut heebo. Okei. Mitä tää nappi tekee? Portaat. Okei. Mä en yhtään hahmota mitä mä teen tässä pelissä. Mut nyt mä oon taas... Mä oon täällä koodihuoneessa. Hetkinen, mä menen nopein tsekkaan, että missä mä mitään koodia tuolta. Antiikki kolikko, jippikai ei. 1408, no mä arvasin. Menin se idioottina mennä takas tonne. 1408. Ahaa, bitch. 1-4-0. Enter. Ovi on auki. Onks se yks täällä? Mun pitää heittää mun kaikki tavarat pois. Oikeesti. Mun pitää heittää mun kaikki tavarat pois, Mikke. Tai mitäs, jos mä heitä... Voinko mä nyt mennä? Aika jännä, että peli käskee tolleen tähän. Haulikko pois, pistoliko pois. Voinko mä pitää mun puuko? Mitäs nytte? Pitää heittää ihan kaikki, mun inventori pitää olla ihan tyhjä. Rip. Nyt se auki! Jos mä otan mun tavarat nyt, niin sulkeutuuko se ovi? Otetaan mun... Veikkaan, että joo. Missä mun puukko? Se ovi vaan menee kiinni. Vitsin läppä, se on silleen nup. Ja sit se vaan aukee. Jännä toi. Oh fuck. What? Se lukitsi mut tänne. Ja täällä ihan... Täällä on... Helve... On... No! No, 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 arvaa mitä tässä kävi. Se lukitsi mut tänne huoneeseen. Tossa on joku pelleen näköinen tyyppi, patsas juttu, mä otin sitä kynttilä. Tää huono ihan helvetin pimeä. Ei. Ei. Mikki, mä tarviin sun apua. Toi tyyppi on niin kriipi. Tässä on vessa. Joku ei oo vetänyt sitä. Pitäis mennä syömään tän jälkeen. Hyvä, että ne syönyt ennen tätä. Tossa on ilmapalloja. Mikke, talk to me. Puhu mulle. Mites sun päivä on menny? Ihan hyvin. Tossa on... Vesiputki, paskana. Voi vittu. Voi vittu, vittu, vittu. Jesus! Nyt tuli sprinklerit päälle! Kakku mulle! Happy fucking birthday! Kiss my ass. Anteeks, kun mä kiroilen. Ah niin, lapset on täällä jossain. Niin, mun pitää tota... aina kun mä kävelen tästä, tässä on tämmönen pieni käytävä. Ja siitä mä pääsen tuohon huoneeseen, missä on kakku. Siinä on se kakku, minkä kynttilät pitää sytyttää. Ja mulla on kynttilä ja mun pitää sytyttää ne kynttilät, mutta pitää jotenkin hoitaa tää... Okei. Mun pitää etsiä. Onneksi täällä on valot nyt. Mä saan tosta valot.
No. No, kuolit sä siinä. No. No. Okei, okay, no mä saan sen kynttilän ainakin palaamaan, kun mä hellava laitan päälle. Tässä on joku kuva. Joo, ei yhtään kriipikuva. Joo, Mikki, sitten katot tän perkeleen videon, niin näet kuinka kriipi toi pelli tossa. Vois. Voinko mä polttaa to? No niin, mä poltin ton. Mä menen ainakin toiseen huoneeseen. Oh. Mitä siellä on? Täällä huoneessa on palloja. Nää pallot menee rikki, jos mä osun niin. Tossa on lukko. Happy. Voinko mä... Power. Happy hour. Mitäs mä pitäis mun puhkaa nää kaikki ilmapallot täällä? Okei. Okay. Paluun. Mitä mä teen tuolla ilmapallolla? What am I alone? Tää on niin typerä. On ihan just on kaikki ilmapallot puhki. Okei, okay, mä sain ilmapallon. Mitä siinä ilmapallossa on? Tutki sitä. Ah, mä tiedän mitä siinä ilmapallolla tehdään. Mä laitetaan se siihen putkeen. Mä tiedän. Eikä mä laitetaan näin. Mä laitetaan hello, Georgie. Tää tähän. You want a balloon? Nyt toi... What? Ah, mä sain naula mun käteen! Aa, mä sain neula mun mahaa! Oho. Tai mikä ikinä tää onkaan. Tää on joku kynä. Quill pen. John Wickin kynä. Voisinko mä tällä... Okei, tässä on joku ihan autokoodi, millä me saadaan jotain auki. En tiedä. Winding key. Pyöritetään jotain tynnyriä. Okei, me laitetaan jotain öljyä tohon lattialle. Anteeksi. Sain joku winding key hommeli. Mikä tää? Vois mä laittaa toi winding key sen? Ei. Toi ei. Sääkli mä säikähän noita aina noita... sprinklereitä. Okei, täällä on tää vessa. Onks täällä vessassa mitään? Tässä on tää... Okei, voiko se mahaan laittaa tuohon? Nooooooo! Mä laitoin windingin sen mahaan, nyt se on hengissä. Mitä sä haluut? Haluut sä sun käteen... tommosen? Mitäs mä laitan kynttilän sen käteen? Doesn't fit. Meidän pitää laittaa jotain sen käteen. Mitäs mä vedän tän vessa? Tää vessa vuotaa yli. Eiju! Mä tää on huono olo. Mä tunkin mun käden tohon ruskeeseen vessan, mutta oi saa. Hyi saakeli. Hyi. Mä olisin teleskoopi. Jos mä laitan sen käteen. No. Jos mä käytän teleskoopi. Tää teleskooppi on ihan paskana. Voinko mä puhdistaa tän teleskoopi? Oota, jos mä siirrän tän teleskoopin tohon. Sitten otan sen... teleskoopi. Voinko mä ottaa teleskoopin käteen? Voinko mä pestä tän teleskoopin? No niin, mä pesin se. Vitsi, mä oon fiksu. Oh! No niin. Eikä hirtetty tyyppi. Joku lintuvuori juttu ja tommonen alien fetus hommeli. Missä se viimeinen? Eikö onko se se koodi? Se taitaa olla se koodi. Eli se. Kamera vielä kuvaa. Hirtetty tyyppi. Lintujuttu hommeli. Ja tuo. Ok. Me saatiin tuo kaappi auki. Siellä kaapissa on joku nukkejuttu. Varmaan laitetaan sen pellen käteen se. Kaikki menee paikoille, Mikki. Tää on niin helvetin kriipiä. Oh. Pelle saa ton nuke. That doesn't fit. Ja mitä? En mä halunnut pyörittää tätä pelleä. No niin, tässä seinässä on jotain. Mitä siellä on? Mä revin tän lanku irti. No mitä mä hyödyn siitä? Noni, nyt jatketaan. Mä otin ton Saran mukaan. Elikkä, mitä mä nyt oon tässä tehnyt? Niin... mä sen saakelin pellen laitoin sen mahaan ton jutun. Se on teleskooppi.
Puistin sen, loidin sen koodin, mä sain sieltä sen tämän nuke. Joo. Sitten ton käteen pitäis laittaa jotain. Ja sitten tuolla on se juttu, missä lukee se happy. Ai niin joo. Sä et ole laittanut sitä juttu, mitä sun pitää laittaa sen käteen. Niin. Vois mä kertoa tähän Ethan? Pitääks tää oikeesti kirjoittaa Ethan? Pam, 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 pam. Mikäköhän se koodi nyt olikaan tuohon? No se varmaan selvii, kun me edetään tässä. Joo. Noni, nyt jatketaan. Elikkä Sara tsekkas. Ja mun pitää sytyttää se nukke. Mä arvasin, mä edes yrittänyt, mä noit mä yritin. Noni, nyt te koodetaan ratkaista. No niin, me saatiin sen. Tässä le finger. No niin. Joo. Ota se sormi. Ja sitten sä otat sen saakelin kynän. Sitten sä kirjoitat meille kiitos. Niin. Ei, et. Mitä se tekee meille? Loser. Ai saakeli. Kirjoitti sulla vastauksen. Kiitti. Toki mä dab, bitch, dab. No niin, kiva. Tulee ihan mieleen se yksi Harry Potteri. No niin, kiva. Mä yritin kirjoittaa pop. En mä tiedä, mä ajattelin sen pellin nimi pitää kirjoittaa. Okei, mä voisin kyllä voinut arvata tämänkin. Loser. Ja sitten auki. Ja sitten me tästä käännämme. Sen oli se, mikä sä tarvii. Niin. Vihdoin. Toivottavasti nää kuvaaks nyt. Mä oon kolmesta eri kuvannut tätä hommaa, niin toivottavasti tää nyt onnistuu tämän jakson kuvaaminen tällä kameralla. Saattaa mennä kyllä vaan aikaa, että mä saan editoida. Hienoa. Noni. Sitten se on nyt se ei toimi enää. Ja sitten me vaan sytytetään kynttiä. Kyydydämme kynttilä. No, mä en tajua yhtään, miksi se sen laudan veti. Ehkä me se saadaan sen sen. Se on mun valot. Ei oo happy happy birthday. Nyt joku laulaa happy happy birthday. Oh no. No. Jesus! Kiitti. Ja nyt tää tulee se tää koko paikka, koska toi öljy syttyy tulee. Mä en tajua kuolla. Mitä mä teen? Teekö mä täällä jotain? Ei. Tää on hyvä tää mun tyyppi uuta. Hetkonen, kenen sä pelaat? Onks mä? Oot sä Clancy just nyt? Häh? Oot sä Clancy? Mä paloin. Joo. Mitä Clancy? Häh? Eiku aa. Mitä? Jaa. Eiks mun pidä käyttää sitä, mihin mä vedin sen laudan irti? Joo. Joo. Noniin. Mä luulin, kun pelasit sä sen kohan tässä, kun se näytti sulle sen videon, kun se pelasi tätä. Tai ku... Eh? Aa, no sitten! Kui? Missä siis mä jätän? No joo. No ei se nyt haittaa, osasin mä toi itekin. Joo. Se läskin mä osasin oli järjestetty. Tänä se kuoli kyllä aika nopea. Pitäis mun tehdä koko homma uudestaan? No! Oottakaa, kun mä veen tää koko homma uudestaan. Voinko mä vaan tässä silleen, että mä vaan meen tähän. On. Mitäs mä vaan kirjoitan suoraan sen koodi? Niin, sä voit sitä tehdä niinkin. Kirjoitan suoraan se koodi. Hieno. Eikä me ei tarvi tatuoida meidän kättä. Ei. Mitäs mä en vaan eikä jos mä teen tän näin. Niin. Ja mä en ota tohta irti. Sitten mä menen tähän. No sittenhän sytyt tulleen toi paikka. No teskää. No niin, nyt on taas facecami päällä ja nyt me huisaa Mikki sun ääni. Joo. Taas me ollaan happy happy birthday. Sulla kävi sama bugi äsken, mutta joo, just sitä ennen kuin sä aloitti sun sekunti. Tässä ei käy tätä räjäystä. Mut se, tämähän ei sytyä enää tulee. Oh! Oh no! Siinä on pommi! Kobe!
Mene sinne! Eikä me ei edes pitänyt kuolla. Jää, okei. Okay. Nyt se varmaan suuttu meille, kun me huijattiin se systeemi. Jää sit sinne. Noni. Sorry. Miks mä täältä? Ah, se lähti. Pörkele poika. Nyt tallennetaan, kiitos. Mä en yhtään tiedä, mun pitää opetella siirtää toi kamera. Toivottavasti tää kuvaus nyt onnistuu, että se on silleen, että ei kuvattu yhtään gameplaytä. Niin, on käynyt aika helvetin monesti. Okei, no mitäs mä otan mukaan tästä? Burnerin, koska mulla on siinä kuteja. Haulikon. Tarvikaan me snakeheitä tai näitä. Miten päin? No, Sara lähtee nyt. Eikö sä, etkö sä enää halua auttaa? Kyllä sä pärjää. No, en mä tiedä. No niin, mä nyt laitoin joitain juttuja tänne. Noin saa kelvata. Me saatiin tää D-Series Head. Nytte. Se on tosi söpö. Jee. Yeah. Mikä tää on? Tossa on toi Mia. Okei, meidän pitää mennä äkkiä sinne. Jaa, sitten tää kus pää siellä. Et sä nyt meitä äsken tapettu. No niin, sillä on jotain kivaa meille. Nyt Mikke mua taas vähän pelottaa. Kaiken ton jälkeen. Nyt me mennään ulos tästä talosta sentään. Hetkinen, mä tarvitsen kränki. Käy hakee kränkki takaisin. Mä en yhtään tiedä kauan mä oon pelannut, että pelataan nyt vähän matkaa vielä. Missä se on se? Kränkki pitää ottaa messiin. Noni. Meillä on kränkki. Ratchet Clank. Crank. Prank. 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 Pranky cranky. Prank. Voinko mä laittaa sen crankin siihen? Noni. Jaaji. Lopetan kyllä ihan kohta. No en tiiä. Katsotaan, edetään vähän matkaa vielä. Voisi yrittää kuvaa näitä yksin, mutta kun tää peli on niin vaikea, mä tarvii aina jonkun seurista, niin voi auttaa mä. Niin, sun ei tarvitse pelkää yksi. Niin, ja mun toi akku vilkkuu vähän punaista, että vois kyllä ehdottomasti lopettaa. Kamera-akku. Mennään sen vähän punaista. Vähän punaista. Mennään sen, mennään tänne, tosta ei oo siltaa, niin me pitää mennä tänne toiseen suuntaan. Käyn tsekkaa, mitä täällä on vielä. Ja sitten, eiköhän tää ihan hyvä. Pitää vaan kaikki noin klipit eksporttaa. Nyt löytiin laatikko. Hiiliä, kemfluidia. Yrtti ei oo tilaa, meillä on nyt hiiliä muutenkin. Joo, toivottavasti toi nyt kamera ei saa mua, se pilkuttaa punaista, mutta ehkä se jaksaa vähän vielä. Katsotaan tää nopea. Tähän tulee lataus nyt. Mitäs meillä täällä on? Handgun ammo. Nyt heitetään jotain pois. Vaikka noin koliket helvettiin. Handgun ammo, kiitos. Missä mun handgunni on? Ah, niin mä taisin jättää mun handgunin pois. Kiva. Tässä on tää kränkki. Nostetaanko me tällä tää... Handguni. Me nostetaan tällä tää silta. Toi kränkki niinku vaan jää tohon. Eikö se teleporttaa meidän käteen? Loistava. Nooo! Sinä kuolet! Pala! Pala! Miksei se kuole mun perkeleen? Kuole. Mä tulen se mun kaikki kudit. Tuleeks niitä lisää? Nooo! Juokse! Se tulee muutama örkki. Mörkki! Juokse, Ethan! Hila.
Ethan on niin hidas, sä oot niin hidas. Oh! No niin, mä kuolin. Mä kuolin. Me eestä, mä tönin sua. Tos tuli uusi tyyppi. Me eestä. Mä menen teidän ohi. Mä menen. Speedrun! Olisiko tossa... Ne jäi ulos. Yes. Tässä on tallennuspointti. Miks mä en voi tallentaa? Nyt mä voin tallentaa. Tää me lopetetaan nytte. Jesus Christ. Mun pitää ottaa mun handgunnoni nyt kyllä käyttöä. Nyt kyllä. Koita. Varmista tehtää tallentaa, kun olisiko sun käynyt silleen, että... Jos että... Pitää sille jostain viime etapilta jatkaa. Eikä ei olisi pitkä matka, mutta kuitenkin. Mut joo, mä nyt lopetan tähän jakson. Tää ei tietysti tykkäs, niin tykätkää. Jotkaa kanavassa, että lisää kartan kaumulla menee julkaista tää, koska mä... Tätä uusi kamera, mut joo, mä oon kossunut. Siis, moro. Loppureitos. Okei. Okay.